Kerran keväässä nousevat kuoreet jokiin kutemaan suurina parvina. Silloin niitä voi lipota saaliiksi. Paras nousu ajoittuu auringonlaskun jälkeen. Lippuaminen alkaa. Haavin reunoihin alkaa kopsahdella kuoreita, kun parvet alkavat nousta veteen. Lopulta miljoonapäiset kalaparvet saavat virtapaikkojen vedenpinnat kuhisten pyörteilemään ja lippojat saaliinsa. Aamuyöstä alkaa kuoreen perkaaminen. Ja yhtä varmasti kuin tähänkin asti nousevat kuoreet taas ensi kevään. Mutta juuri milloin? Tarkasti sitä ei voi tietää. Sitä voi vain arvella.